Ja miksi me niinku yleensä tehdään ollenkaan tämmöistä työtä? Varför arbetar vi med sånt här? Mä haluan kertoa teille jotakin totuudesta. Jag vill förklara någonting som är sant. Sanningen. Sanningen, just det. Mä en ole itsestäni koskaan puhunut. Jag har aldrig pratat om mig själv. Että minkälainen ihminen mä oon ollut. Hurdan människa jag har själv varit. Meillä kaikilla täällä on omat menneisyytensä. Vi har vårt förflutna allihopa. Ei koskaan, me kaikki oltu aina näin kilttiä. Vi har inte varit så snälla alla gånger. Me ollaan tehty tämmöistä työtä. Inte hade vi gjort sånt här. On se, että me ollaan löydetty totuus. Men det beror på att vi har funnit sanningen. Jotakin sanon itsestäni tällä kertaa. Nu ska jag säga någonting om mig själv. Että en ollut pyhäkoulun poika. Ja voi inte sån här söndagsskolen pojke. Ihan näin piesana vaan. Mä oon joskus nuoruudessa saanut karkotuksen tästä maasta. Jag har blivit utvisad från det här landet en gång i min ungdom. Se saa på pinsat niin kuin menneisyydestä. Det får räcka för min förflutna. Ja kiitän Jumalaa. Och jag tackar Gud. Mulla on rukoileva äiti. Jag hade en vedjande mor. Mä löysin totuuden. Ja fan sanningen. Sen takia me ollaan täällä. Me ollaan jokainen löydetty totuus. Vi som har funnit sanningen här, vi behöver vara här. Ja se on Jeesus se totuus. Och det är Jeesus som är sanningen. Mä olin itsellä aivan niinku toivoton tapaus. Ja var helt hopplös fall. Ja täällä on tosi paljon näitä toivottomia tapauksia. Teidän omasta mielestä. Flera som tycker själva att vi är hopplösa. Mutta on olemassa toivo. Men det finns hopp. Luen Raamatusta teille yhden paikan. Ja ska läsa i Bibeln ett ställe. Tämä on Jopi 14 ja 7-9. Onhan puullakin toivo, vaikka se maahan kaadetaan, kasvaa se uudelleen, eikä siltä vesaa puutu.